Things are getting very complicated. Even with Chuart dead, my problems are far from over, and whoever hired the sheriff to kill me is still out there. The key ring I found at Chuart's house belongs to Lieutenant Mosley of the City Watch, but it turns out she has an alibi for the murder itself. Still, she's probably neck deep in this whole mess. I don't know what's going on, and I don't like that. So I started following Mosley. I knew sooner or later she'd have to tip her hand and contact her friends, and sure enough, she just left the local watch station well before schedule, carrying a letter. This is my chance. If I can trail her without being spotted, I should be able to find out who's on the other end of this little conspiracy. Huomenta päivää ja tervetuloa Varkauden pariin Thief 2 kahdeksannen osan alkaessa. Tällä kertaa ei varsinaisesti niin hirveästi varasteta, vaikka sitäkin osa tässä tehtävässä on, mutta toi luutnantti Mosley, tuo kasveja ja puutarhan hoitoa rakastava konstaapeli tuolta kaupungin poliisiasemalta, joka ilmeisesti oli napit vastakkain tämän toisen luutnantin kanssa, joka me lavastettiin syylliseksi tuolla tehtävässä 3, niin kun hänen noi avaimensa löytyi sieltä erillisessä tehtävässä sieltä Sheriff Truartin sieltä murhapaikalta, niin vaikkakin Garrett, meidän mestarivarkaamme, niin ei usko sitä, että tämä Mosley olisi tämän murhan takana varsinaisesti, niin hän on ajatellut nyt sitten lähteä kuitenkin varjostamaan häntä, kun hän on lähtenyt tällaista kirjettä viemään ja ajattelee, että siinä on ilmeisestikin kirje sitten hänen yhteyshenkilöilleen, jotka saattaa tietää sitten, että kuka on oikeasti tämän Garrettin murhayritysten ja sen palkkauksen takana. Trace the Courier-kenttä. Tehtävinä ekspertillä on, että varjostetaan Mosleyta, tai oikeastaan varjostetaan sitä kirjettä, että katsotaan, että mihin se menee tuommoiseen viimeiseen määränpäänsä. Ja jotenkin pitää saada selville, mitä siinä lukee siinä kirjeessä. Ja sitten pitää vielä 6 taskuvarkautta tehdä tämän tehtävän aikana, niin sen jälkeen sitten, kunhan ei tapa ketään, niin on päässyt tämän tehtävän läpi. Ja tänne ostetaan, ajattelin, että kun tää on tämmönen varjostustehtävä, niin pitäisikö ostaa ainakin yksi tämmönen näkymättömyysnuoli ja sitten lopuilla vaikka vesinuolia. Speed potionia ei varmaankaan tarvita. Flashbommeja. Paljon se flashbommi nyt maksaa? 200. Otetaan yksi water wardrobe pois, niin saadaan 2 flashbommia kaiken varalta. Noin. Sitten läks. Lieutenant Mosley, out for a little stroll. Let's see where you take me. Siellä on heti ensimmäinen taskuvarkaus meillä saatavilla. Healing potion, se voi tulla ihan tarpeeseen, jos täällä jää kiinni. Toki, jos Mosley sut näkee, niin se on varma mission failed saman tien. Tää pikkusen muistuttaa tämä kenttä sitä Who's there? The Dark Projectin sitä Assassins kenttää, missä niitä 2 salamurhaajaa seurattiin kaupungin katuja. Ja tää on itse asiassa tämä kenttä on täysin sama kartta kuin mitä oli siinä 4. tehtävässä siinä ambushissa. Oho, sullahan oli siinäkin jotakin kivaa. Sinne menee Mosley, pistetään tallennus. Aha. Hänen ystävänsä tulee myös tänne. Välillä tuntuu tämmöisessä tehtävässä, että pitäisi pamputtaa kaikki, jotka täällä kävelee, kun ne on vähän jotenkin tuntuu, että on tuommoista randomia toi niitten edestakaisin kävely. Sinä et ainakaan enää meitä häiritte. Missä Mosleykin nyt meni? Upp!
Ei. Ethän sä mua täältä asti näe. Ei suinkaan. Ei oo hätäpäivää. Jatkuu. Tässä tulee kyllä tallennettua tosi usein ihan siitäkin syystä, että sä et pysty varsinaisesti niin hirveästi vaikuttamaan tähän, että kuinka nopeasti tää etenee tää kenttä. Se on päinvastoin se. Sä seuraat tuota sun seurattavaas ja yrität mahdollisimman vähän kiinnittää sen huomiota sillä lailla, koska tää kääntyy tietyissä skriptatuissa kohdissa katsomaan taaksensa tää Mosley, mutta tietty, jos sä meet liian lähelle sitä tai päästät ääniä, niin se kääntyy sitten sitä useammin. Sullakin on näköjään joku purse, joka pystytään... Miten sä muka käännyit justiin sopivasti siinä kohtaa, kun... Ei hyvää päivää. On kyllä jännä juttu näillä vartioilla, kun... Niillä tuntuu olevan jonkin sortin kuudes aisti välillä. No, odotetaan tässä sitten. Tässä on sopiva... Tässä on sopiva varjokohta niin, ettei näy ollenkaan. Ja katsotaan, että josko toi Mosley ei pääsisi niin hirviän... Ei, sullakin on purse. Kiitos. No niin, eli sillä oli vaan tommonen patrolli. Sen takia se kääntyi. Ja nytkö me saatiin jo tuota taskuvarastettua kaikki tarvittavat. Otetaan sut tänne varjoihin, ettei liikaa tule sanomista. Tännehän se meni, kyllä. No se on jo, ei tarvi ainakaan ressata sitä taskuvarastusobjektiiviä tässäkään tehtävässä, että... No siellä on jälleen kerran joku vähän ottanut yhden liikaa. Niin, tosiaan kun katsot tätä karttaa, niin tää on sama kartta kuin mitä oli siinä... Siinä ambush-kentässä. Siinä tosin sai pikkusen enempi omaan tahtiin edetä. Nyt vaan varjostetaan tätä luutnantti Mosleytä. Mutta tää tosin tuntuu ihan uudelta kentältä, vaikka tää onkin sama, koska tässä todennäköisesti mennään vähän eri reittiä ja tää tahti on myös hieman rauhallisempi. Kun siinähän niinku juostiin suuri osa ajasta, niin henkikurkussa vartioita karkuun ja sukelleltiin tuolla... Jorpakossa. Olis pitänyt pamputtaa se jousimies. Ilmeisesti noi jousi... Tai noitten nuolienkin pöllimiset lasketaan taskuvarkaudeksi. Ei sitä muuten olisi joissakin kentissä just jotain niinku 30 taskuvarkautta. Sinne. Ei! Seuraava. Hyvä. Tähän mua. Hey, did you know it was worth investigating that? Mikään toi vartija on mahti. No tänne se tulee ja silläkin on purse. Oi että, kyllä nyt tuli rahakas reissu. Ethän se tänne kävele. Hyvä, kiitos. Mosley pysyi vieläkin meidän tutkassa. 450 on jo kerätty. Kaikki vastaan tulevat vaan ryöstetään putipuhtaaksi. Muista joskus lukeneeni siitä, että kun tuossa Assassin's Creedissä, joka kanssa on vähän tommonen vihka, salavihkaista toimintaa sisältävä peli!
Niin siinä tuota, olikohan se tuossa Black Flagissä, kun tuota, verkon kautta sai antaa palautetta, että kuinka monta tähteä aina halusi millekin niin kuin tehtävälle antaa, niin sitten luin joskus myöhemmin siitä, että ihmiset vihas katkerasti tai ainakin antoi huonoja tähtilukemia noille tehtäville, missä sä joudut varjostaa jotakin tyyppiä tai muuten vaan seurata jotakin NPC-hahmoa, niin itsekin muistan, kun pelasin sitä Black Flagia, niin annoin yksi tähteä joka kerta, kun tuli joku tämmönen varjostustehtävä, kun niitä oli aivan jäätävästi. Oho, siihen se kirje tippui nyt sitten. Saadaan vihdoinkin tietää, mitä siinä lukee. Niin, kun kyllä tämä nyt niin kuin menee ihan sillä lailla, kun tuota... Somehow I doubt she dropped her note by accident. I better see what it says. Yksi niin kuin tässä pelissä on, mutta sitten kun niitä on niin kuin kymmeniä, niin eihän sitä jaksa kukaan. My co-conspirator. Our plan seems to have had an unfortunate consequences. You were concerned that some incriminating evidence was dropped by your assassin at the scene. If so, it was not found. Still, it was foolish to place the key on a keyring with my emblem on it. I am a novice at such conspiracies, I confess, but no one has implicated me in the murder. With both Hagen and Truart out of the picture, you can expect little trouble from the City Watch from now on. However, we both know that there are far more sinister forces at work in the city. On that note, you mentioned once that you had one last place to retreat to where the mechanist could never find you. If that is true, I urge you to go there now, since in light of recent events, they will waste no time or effort trying to discover your current location. Joo. Eli siis tämä... Let's see who comes to claim the note. Mosleyn tämä rikoskumppani, niin ilmeisesti on mekanistien silmissä huonossa valossa, koska hänelle nyt tämmönen varoituskirje lähetettiin, että nyt jos sinulla oli se oma tämmönen safe haven, jonne sinä voit mennä mekanisteja pakoon, niin nyt on aika käyttää se. Ja tosiaan Hagen ja Truartti kumpikin on pois kuvasta. Ja tuota niin kun Truartti oli mekanistien kanssa tekemisissä, niin sitten tämä, jolle Mosley tiputti kirjeen, niin on sekä mekanistien että tuon Truartin kanssa ilmeisesti jotenkin napit vastakkain. Mutta tuota, sitä me ei tosiaan vielä tiedetä, että onko tämä Mosley, että onko hän niin kuin, ja tämä, jolle tämä kirje on tarkoitettu, niin onko hän sitten osana tätä Garrettin tappamissuunnitelmaa. Sen takia täällä vielä hetken aikaa kyyristellään täällä kaduilla ja odotellaan, että josko joku tulisi tuota kirjettä hakemaan. Katsotaan, kuka se on. Tää tallenta välittömästi, kun tulee joku näköpiirin, ettei tarvitse tätä odotusta jälleen kerran. Meillä on kaksi flareja, niitä ei tarvita, koska muutenkin haluamme olla pimeydessä. Scouting-orppeja en ole käyttänyt koko pelissä, enkä oikein osaakaan hyödyntää. Mutta näkymättömyysjuomaa, niin sitä kyllä voitaisiin käyttää, jos tulee paha paikka. Healing potionia toivottavasti ei tarvita. Ja 450 luuttia. Oh, ja flashbombi kanssa. No niin, tuolta tulee joku tyyppi. Taas tallennus ja katsotaan, kuka sieltä tulee. No sehän onkin pakana. Eli tosiaan näitä metsässä asustelevia luonnonpalvoja pakanoita. Tuommoisissa ryysyissä kävelee ympäriinsä, niin kävi nappaamassa tuon. Ja kulkee huomattavasti nopeampaa vauhtia kuin toi Blutnantti
Luutnantti Mosley. Eli tässä pitää nyt olla tarkkana, että pysyy varmasti tämän pörröpään perässä. Siellä se Mosley itse asiassa kulkeekin. Minkälainen patterni sillä on? Saakohan sen pamputtaa, jos haluaa? Seis on ihan täydessä valaistuksessa ja... Peikani huomasi! No niin, sieltä se tuli se. Joo, Peikani huomasi. Se oli tarkka silmäinen Peikani, kun ottaa huomioon, että toi Mosleykin kääntyi meitä katselemaan monessa vaiheessa. Ja vaikka oltiin täydessä valaistuksessa, tosin vähän kauempana varmaankin mitä tässä nyt äsken. Mutta joka tapauksessa vakanoilla on tarkat silmät. Joo, ja tosiaan Invisibility Potion, niin se on semmonen viimeinen oljenkorsi sitten, jos käy sillä lailla, että tulee vaikka semmonen kohtaus, että tässä noi skriptit on mennyt sen verran sekaisin, että tulee vastaan samaan aikaan vaikka vartija toisella puolella. Tuolla on muuten raapussi. Oi, että olisi niin ollut makoosaa saada rahapussi. Vielä yksi. Pystyisiköhän sitä ottamaan? Probably just the wind. Ei sillä mitään rahapussia ollut. Mitä ihmettä. Ja näin, päästiin takaisin. Toivottavasti se ei nyt kadonnut lopullisesti, se meidän pakana poika. Ah. Think it's safe. Hard to tell. Pakana poika ei päässyt pakoon. Don't think anyone's nearby. Should be okay. Näkee jo harhojakin täällä. On niin luutin toivossa, kun on niin vähän luuttia tässä tehtävässä, ettei saa kylliksensä. Niin tää rupee olemaan jo... Missäs me ollaan? Me ollaan niinku ihan toisella puolella. Tai täällä ihan täällä etelä... Kaupungin eteläpuolella. Ei kai siinä mitään. No, tuossa on viemäri. Mitä me emme käytä. Marketissa. Onko sulla mitään? Ei ole poketteja pikattavaksi. On se vaan hyvä, että me pamputettiin nämä kaikki vartijat tästä, niin nekin olisi ollut nyt riasana sitten, kun tullaan uudestaan tää kierros tekemään. Tääkin kenttä ehkä jatkuu pikkusen kauemmin. No sieltä se tuli nyt, ja tällä oli tällä kertaa sitten rahapussi siellä tota vyöllänsä. Mitenköhän me selvitään tästä? Mitäs vaikka tähän ja katsotaan, käveleekö se ohi niin, että ei näe. No eihän se kävele. Mitäs äkkiä tänne. $5. Ui, 500 on jo luuttia. Ja se on, se quick save on, niin on se vaan... Se on vähän liiankin helppo tapa aina ottaa pikkusen takaisinpäin. Mutta toisaalta mieluummin se, kun koko tehtävä alusta, että kuinkahan kauan tässä nyt on jo kohta parikymmentä minuuttia. Parikymmentä minuuttia jonkun perästä hiihdetty, niin... Missäs me nyt ollaan? Nyt me ollaan jo täällä niinku graveyardin lähettyvillä. Tossa se itse asiassa onkin. Graveyard. Se menee sinne.
Oho! Hui! Sieltähän rupes mekanistia ilmestymään. We dare us not venture in there. Cemeteries are no place for the living to be treading about at night. Perhaps we should return home and forge the backbone. Why enter there? 'Tis the only exit, and thou didst hit him with thy bolts. If he dost not come out, then surely he hath bled unto death. Very well. Quiet thy fearful heart, and we shall remain here. Who troubles my watch? Okay. Show thyself. Eli mekanistit oli tuon pakanan perässä. Pistetäs kuulkaa yksi invisibility potion ja päntätään nämä maanrakoon nämä mekanistit. Näin. Hähää. Onko täällä nyt jotakin tuota, tiedetään, että tuonne meidän pitää nyt seurata sitä pakanaa. Siitä pakanasta on jäänyt tommosia verijälkejä, jälkiä. That's original. Mutta ei mennä sinne vielä. Katsotaan, jos täällä olisi lähettyvillä, näissä taloissa olisi jotain luutattavaa. Ei pääse sisälle. Pakkohan täällä on jotain muutakin olla. Sen tiedän, että varmasti tuolla on tuolla hautuumaalla, niin siellä todennäköisesti kanssa on jotakin luutattavaa. Mennään nyt sinne sitten, kun ei tässä ollut lähempänä mitään. Eli tämmönen, onko tää nyt sitten hammeriitti hautausmaa? Vai onko tää ihan vaan tämmönen perus The Cityn? No täällä on ainakin hammeriittien niinku katakombeja. No tässä ei oo mitään, paitsi toi varmaan liikkuu. Ja tää vie itseasiassa tonne tielle, niin mitä turhia. Tänne on mennyt peikani. Hammeriitti katakombi. Siinä on vaan ruumis heitetty, ethän sä oot zombi. Olit! Pysy siellä vaan. Vitsittä säikääri. No toi nyt on ainakin zombi. Voi tulla luuttia. Kyllähän me nyt toi luutti haetaan, vaikka toi zombi heräisi. Heppa! Tänne ne verijäljet menee. Guess there must be another way out of here after all. Oh. Ihme portaali. Mutta sinne meidän matkamme vie, kun kerran toi veripäissään pakeneva peikanikin on sinne mennyt. Eli ei muuta kuin mission complete! Se olikin vähän taas tämmönen lyhkäsempi tehtävä. Täältä katsotaan 550 loot. No eipä niitä, sitä loottia nyt aivan hirveästi ollutkaan tässä, että ei se nyt niin haittaa. 9 taskuvarkautta, 6 piti olla, 16 olisi ollut, eli varmaan noi kaikki jousimiehetkin, niin jos niiltä olisi pöllinyt sen yhden nuolen sieltä niiden nuoliviinistä, niin olisi tullut aina sitten yksi taskuvarkaus lisää. Kroppia löytyi sieltä Virumasta. Muutama kappale ja sitten se 1/1 secretti löytyi. Oi että. Tähän on taas tällä kertaa hyvä lopettaa ja sitten seuraavalla kerralla nähdään, että mitä siellä portaalin takana oikein meitä odottaa. Kiitos kaikille seuraamisesta. Ei muuta kuin moi.